Hyvää huomenta päivää ja tervetuloa taas neljäsenen Batman Arkham Originsin pariin. Me jatketaan suoraan taas jälleen kerran siihen, mihin viimeksi jäätiin. Mä en tällä kertaa pitänyt taukoa välissä. Mä vaan halusin videon katkolle. Okei, Charge Optis. Jaa, tälleen tällä kertaa. Onko mä mitään vaihtoehtoja tässä? Ei oo. Liikuttako te tyypit yhtä? Noni. Noniin, sinä se ase pois! Sinä nyt! Hiljaa. Sinä kans! Oh yeah! Se oli nätti kyllä. You've been after the bounty on my head all night. Come on, untie me, you freak. It was never Sionis. The Joker put up the bounty, and now he's behind bars. I heard, but I still got a score to settle with you. No, mä hän just painaa blokkiin. I'm giving you the rest of the night off. Barden. Täällä on jossakin se pommi, niin kyllähän me se hoidellaan taas kerran pommin purkua ja katsotaan saanko mä kaikki pommit tässä osassa. Bomb secure, Mr. Firefly, sir. Firefly's locked his hostages in a train car with explosives. Yeah, good thinking. You gotta let us out of here. I ain't gotta do a damn thing, lady. What's the matter? You don't wanna get blown up? You're animals. We're animals? I ain't the one in a cage, lady. Me? I'm like the zookeeper. And y'all are a bunch of baboons. Let us out! A bunch of angry, annoying baboons. Who the hell's... Ha! Hei. Mä haluaisin ton datapakin, mutta... Tietenkin se siirtyi just sillä hetkellä. Of course. Okay. This is an automated alert. We are experiencing an emergency. Please proceed calmly to the nearest exit. Huh? Noin. Ha! Se ei huomannut asia. Saahanko me oh shit! Miten toi näki mut täältä? Oikeesti. Huhu! Niillä on hyvä näkö. Sinä, tänne. Sieltä. Kiitos. Se ase pois. Mä en tykkää aseista. I'm the Batman. Täältä oli meni ihan kohtuullisen nätisti. Mikäs toi rysähys oli? Bravo 2, this is command. Report. Source of explosion was an oil truck on the bridge surface. Massive damage. No casualties observed. Copy. Keep me informed. Is he going to save us? I'm not sure. But he sure beat the hell out of those goons. I've heard about him. He's a criminal. Wanted by the cops. Just stay quiet. Maybe he'll leave. Don't be stupid. Why would he do what he just did if he wasn't here to help? If he
you're so sure about him, why are you whispering? Will you two shut up? Let's just see what he does. Okei. Mitäköhän mä saan nuo niinku liikkeelle tästä? Varmaan pitää nuo jotenkin saada liikutteltu. Täällä alalla joku käyttöpaneeli tällä. Oikeesti! Kyllähän mä päästän teidät pois, kun mä keksin miten. Kun en mä löydä täältä mitään käyttöpaneeleita teidän ohjaamissa. Tuolla olisiko. Okei. Okei. Olisikin pitänyt vaan katsella ympärille, kun tuossa oli aikaisemmin loketti, niin kyllähän se aukeaa sitten. Ahaa, noin, saahan nuo tyypit omille teille. No niin, jos me nyt saahan liikkeelle täällä. All northbound trains are experiencing significant delays. Thank you for using the GTC. Okei. Nyt mä haluan tietää, miten mä saan ne ulos tuolta, koska se on ihan selvästi joku homma. Okei. No, olisikohan se sitten täällä joku? Täällä on pommi, kato, voi herra jostas. Remove cover, huhu. Hack to devis. 20. Please. Up find flames. Huhu. Accelerate. Accelerante. Huhuh. 17 sekuntia vielä. Oi samperi. Nitroglycerin. Oisko? Älä enempää. Gates. 3 portti. That must be the fire door Gordon engaged. Huhu. Open the fire door in the train depot so I can disarm Firefly's bomb at the north end of the bridge. Get off this frequency! Now! Listen, I'm on my way to disarm the bomb at the south end. Have this door open by the time I get back. You let me do my job, and stay the hell out of my way! Damn it. Alfred, there's a fire door blocking my progress. I need codes to get past it. The police should have access to those codes. Perhaps Captain Gordon... Gordon won't cooperate. I'm heading to get the other bomb. Get those codes to me by the time I'm done. Right. I'll do my best. Okei, mappi. Mappi. Okei. Loketeatte te mappi. Joo, niinhän se on, mutta kun mapista ei oikein mitään hyötyä. Ei täs muuta. Mä tiedän, siellä on pommeja. Mä päästäisin teet ulos, jos mä keksisin, miten teet päästetään sieltä ulos. Elevatori. Okei. Okay. Aha, tän on tapahtunut jotain muutosta. Okei. Sarkataanpas tämä, mitäs tapahtuu? Top level up, okei, close combat upgradeja ja mä haluan kyllä sen kilpeä vasta vaikutuksen tältä vielä tähän shock glowiin. Enter, kyllä mä haluan pysty blokkaamaan ne. R ja F. Ei, nää ei oikeesti nää mapit kerro oikeestaan mitään. Ihan rehellisesti. Okei, mitenköhän mä saisin ton Fitchin tuolta?
Okei. Olisikohan tää niinkö jollakin taas näin? Niinku... Mikäköhän tossa niinku oikeesti tuo numero, kun sä väittää, että se on yhtä suuri merkki? Ei ainakaan tosta pysty heittämään. No niin. Wits. Se oli niin lähellä jo. Ai miksi? Mä tarvin herkemmän hiiren. No okei, sillä on Fitch. No niin, me saatiin se auki. Sorry, mä haluan tuolta nuo kamppeet. Tämä. Onko täällä jotain muuta? Noin. Ei täällä oikein ollut muita reittejä mennäkö tänne takas päin, että... Katsotaan, mitä täältä löytyy. Mä en oo tästä videoita kahtelu, niin mä en tiedä yhtä mitä tässä pitää tehdä. No en mä keksi mitään muuta kuin tuo yhden oven tuolla, mistä me aikaisemminkin kulettiin. Tuo ovi ja toivottavasti siltä löytyy joku toinenkin reitti, tai no, muuten me jotain palaan takaspäin. No, ei tässä mitään. Olisiko täällä muita ovia? Ei uhalakaan. Ei ole muita ovia. Ei täällä muuta reittiä kuin tuo. No, meidän on pakko palata tänne ja koittaa löytää reittiä. Tästä tulee nyt vähän turhaa harhailua varmaan ja... Täynnä mä otan teidät mukaan, kun mä löydän reitin. Voisin sanoa, että mä oon täysin sokea. Täällä oli tämmönen iso avonainen ovi, minkä ohi mä pyörin monet kerrat, mutta... No, arvatko kuka on sokea, myönnetään. No niin, nyt sähän tätäkin jaksoa vähän eteenpäin ja... Hold! Don't beat! Hold! Neli, hold! Neljän mestari. Myönnetään. Säheltämisen kuningas hukassa oleman mestaria. No. Holdatanpa tuokin nyt auki kummiskin. Vaikka sinne me ei mennäkään vielä. Noin liukuliike. Tätä ei voi. Ei, mun pitää käyttää explosive geilejä. Jaha. Sehän meni haastavaksi. This is not going to be easy. Ville kysymys, milloin se olisi helppo? Niin, että ei. Milloinhan se olisi helppo? Net silleen, Batmani. Asioiden eivät ole yleensä sinulle helppoja. Deal with these last two bombs before I turn my attention to Firefly. Nani? Wait a minute, there's someone moving around down there. Possible Batman spotting, tracking, talking. Negative. Stay to your assignment. Okay. Goal. If Firefly spots your target, he can set up his bombs. Roger that. Okay. No niin. Okay, I got it. Tuupas vähän lähemmäksi. Hello. Kasi. Noin, saatiin ne nätisti pois. Niin sitä, että töi oli saavutus tiimissä. So, you heard about the
Falcone's? What about him? Yeah, word on the street is the Penguin's pushing him out of the gun trade. Penguin, huh? I always thought that guy was a chump. Who's the Penguin? See, that's exactly my point. No one's even heard of this guy. And he's messing with the Falcone's? Oh, he's going places, man. Heard he's looking for some muscle, too. I might sign up. Count me in. Anyone who can push him. Take him out! No niin, siinä teille vähän. No niin. We ain't going down without a fight. No okei, tää ei muuta oikeesti kiva. Ja siinä meni. Put him in the ground. Ai samperi. Okei, mä pystyn osumaan seinään, mutta nämä ei. Hei, se ase pois sieltä. Nyt! Se oli käsky! Oh, joo, niin teidän pitää. Sinä se ase pois, eikä me perille. Space, space, space. Eikö mene sulle? Joo. No niin ja... Oh. You don't wanna fight, ja siltäkin... Just tell me what you want. Ja siitä tuleeko nätti... Oi, että Shockley Glow Vessella löi. Ja se oli täys tuhulaas yhden lyönnin takia kyllä, mutta... Ah. Space to use. Mikäköhän tämä on? Sähköt pois noista seinistä. Okei. Okay. Mutta... Jopa lopetellaan tämä video tähän ja mä toivon, että tälle tuli edes jonkun verran sopivaa pituutta. Ja nähdään seuraavan osan parissa. Nelisitä toivottaa pommin purun jälkeen moikka moi. Puretaan tämä pommi ja sen jälkeen toivotetaan ne moikka moi. Mä en huomannut, että se pommi on noin lähellä. Näin. Timeri taas perinteisesti. Kombustion. Okei. Räjähdys. Paineaalto vai mikä toi onkaan. Suomeksi smoltering. Okei, arvasin. Mikäs täältä tuli? Olisko... Incendiary. Incendiary. Okei, selvä. Yks pommi vielä purkamatta ja puretaanpa se seuraavassa osassa. Ja nelisestä toivottaa kaikille moikka, moi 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 moi!